eipä sitä ole mikään hyväksi. Ei, Tai mikä piikki, se on 10 maksu. se on siihen johonkin määrättyyn. Että niinku siitä vähän. Löysit sä nekin vaan kun ne sun omat? Eikö mä löysin nää? Aha, no niin. Joo. Tää on ehkä himpun verran pieni, mutta tää meniks kumminkin. Miten te oikein teette tässä? Laitellaan leipiä päivämäärän. Päivämäärän mukaan leipiä. Onko siinä kuinka paljon niin kuin huomiselle päivälle vai? Huomisen päivänä kaikkein eniten. Joo. Ne menee jakoon kaikki tänään? Kyllä. Tämän päivän ei laiteta kyllä auton ollenkaan. Joo. Kuinka paljon sitä tavaraa tuonne autoon tulee keskimäärin per päivä? No, se vaihtelee tosi paljon. Joo. Että nyt esimerkiksi leipää on tullut tosi hyvin ja joskus leipää ei tule ollenkaan. Että sitä ei pysty ollenkaan tämän keskimäärin. Sä tapaat niitä asiakkaita tuolla kanssa sitten tuolla, jotka saa näitä ruokaa. Mitäs he tuumii tämmöisestä avusta? No en ole kuullut ihan ainakaan negatiivista palautetta. Totta tavaraa.